sanoin itse asiassa kauhean hyvin edes avaamaan. Ja mulle piirtäminen on ollut luontevaa tässä mun ammatissa ja sitä ennenkin koko lapsuuden ja nuoruuden, että mä oon aina piirtänyt. Jos ajattelen piirtämistä niin kuin yleisemmällä tasolla, niin se on kiva, kun se on vähän vanha-aikaista jo, että jos niin kuin maalaaminenkin, että vähän ollaan jo silleen, että eikö toi nyt toi ole ihan, toi ei tossa mitään uutta. Mä oon semmonen, että mun mielestä ne on aina ajankohtaisia, ne aika monetkin hyvinkin vanha-aikaiset asiat. Ja siinä mielessäkin se on mun mielestä varsinkin viivojen muodostamat, niin kuin tässä näyttelyssä mulla on kasvoja ja ihmishahmoja aika paljon. Tietysti hieman maisemiakin saattaa tulla, mutta niin kuin viivojen muodostamat ja millä tavalla viivat voi muodostaa esimerkiksi ihmisen. Että yhtäkkiä tämmöinen sivuraita onkin ihminen tai tämmöinen. että jotenkin mä ajattelen, että se ihminen ei ole vaan ihan noin vaan nähtävissä ja viiva voi paljastaa siitä jotain. No, mä yritän piirtämällä tulkita maailman kieltä. Piirtäminen on mulle ikään kuin, niin kuin semmoinen vähän kunnianhimoinen yritys kirjoittaa ylös jotain siitä kielestä, mitä mä näen maailmassa, ikään kuin rytmeissä ja liikkeissä. Mä pyrin sillä ehkä omalla hassulla tavalla niin ilmaisemaan sen, mikä on totta. Mun nimi on Mika Karhu ja mä oon tämän näyttelyn kuraattori sekä yksi osallistuva taiteilija. Drawing in the flesh viittaa ihmisen kykyyn piirtää. Piirtäminen on ruumiin kehon ominaisuus. Kaikki ihmiset ovat piirtäneet jossain vaiheessa elämäänsä. Piirtäminen on sitten luonnollinen osa ihmisen kognitiivisia ja psykologisia taitoja. Se on tapa ilmaista emootioita, tunteita ja sosiaalisia kokemuksia, jotka ovat läsnä tässä meidän yhteisessä maailmassa. Piirtäminen on tapa ajatella ilman sanoja. Piirtäminen toimii emootioiden ja merkityksien ajattelemisen alueella. Me tunnemme asioita, me koemme asioita ja sitten meillä on pyrkimys ilmaista niitä. Piirtäminen on tätä kautta ollut luonnollinen osa ihmisen sosiaalista historiaa, ihmisen omaa kulttuurievoluution perimää. Ja se on muokannut myös meidän kykyämme ajatella asioita, jotka eivät ole tässä ja nyt vaan jossain toisaalla. Näyttelyn tarkoituksena on tuoda esille suomalaisen nykytaiteen kentässä piirtäjinä toimivien taiteilijoiden tuotantoa. Mukana on 3 eri sukupolvea. Näyttelyn tarkoituksena on piirtäjän näkökulma, piirros mahdollisuutena. Piirtäminen on osa ihmisen ja meidän kulttuurimme kommunikaatiota. Se on väline, joka on ollut läsnä koko ihmisen tunnetun kulttuurisen evoluution ja historian ajan. Omia aiheitani taiteilijan urani aikana ovat olleet rakenteellinen väkivalta ja siihen liittyvät alistussuhteet sekä se, mitä se tekee kokemuksen tasolla, kun ihminen ikään kuin menettää kyvyn hallita ja jäsennellä omaa tulevaisuuttaan. Miten kuvata tätä abstraktista, jopa turvattomuuden kokemuksen maailmaa. Piirtäminen on siinä hyvä väline, etenkin hiilellä, koska hiili itsessään on jo niin herkkä materiaali ja samalla myöskin ikään kuin vähäpätöisempi kuin öljyväri tai muu tällainen raskaampi taidehistoriallinen tekniikka. Piirtäminen on minulle väline ajatella ilman sanoja. Mun nimi on Anna Tahkola, mä oon kuvataiteilija. Mulla on
tässä piirustusnäyttelyssä esillä lyijykynäpiirustuksia. Piirtämällä jätetty jälki se on tosi lähellä ihmistä ja tosi lähellä niin kuin sellaista tunteita ja sellaista piirteessä kaikki se intensiivisyys tai läsnäolo ja muuta, niin se välittyy siihen niin tavallaan yksinkertaisen niin kuin välineen kautta. Mun työt käsittelee ihmisyyttä ja ihmistä, vaikka mä piirtäisin semi-abstrakteja muotoja. Ja siinä on kysymys paljon niin kuin ruumillisuudesta ja lihallisuudesta ja tavallaan sen niin kuin kivusta ja nautinnosta. Ja, ehkä mä jotenkin koen, että mä piirtämällä haen muotoa sellaisille abstrakteille asioille, kuten tunteet tai koko se niin kuin moninainen elämä, niin sit voi pakata piirtämällä jonkunlaisen niin kuin kokemusmaailman ja antaa sille niin kuin konkreettisen niin kuin tehdä se näkyväksi siinä piirteessä ja piirtämällä. Sitten mä koen jotenkin tärkeäksi piirtämisessä tai piirtäessä ja sitä työtä tehdessä niin jotenkin sen niin kuin vahvan läsnäolon ja intensiivisyyden, mikä voi olla myöskin niin kuin haastavaa varsinkin niin kuin suurempia töitä tehdessä sillain, että niin kuin se kyllä vaatii 100% läsnäoloa ja sitten mä uskon siihen, että se mitä niin kuin kokee ja tuntee sitä tehdessä, sitä työtä tehdessä, niin se on se asia, joka jollain tavalla sitä välittyy katsojalle. Piirtäminen on minulle ihmisyyden kipua ja nautintoa. Mun nimi on Petri Hytönen. Kuviteltu, muisteltu, havaittu kallio tarkoittaa sitä, että mitä me koetaan näkevämme, mitä me luullaan näkevämme, mitä me kuvitellaan näkevämme. Ja asia on aika selkeästi paketissa piirtämisen ja havainnon suhteen siinä, että missä havainnon, muistin ja mielikuvan ja mielikuvituksen raja liikkuu. Mitä me havainnoidaan, kuinka paljon, mitä me käsitellään piirtämisenä. Tärkeitä kysymyksiä on ehkä myös piirtämisessä materiaali, minkälainen semioottinen, minkälainen merkityksellinen, mitä merkityksiä materiaali tuo piirtäjälleen. Onko materiaali toinen ihminen, onko se kynä, onko se ruisku, onko se maa. Mulle piirtäminen on tylsyyden torjuntaa matkoilla ja työhuoneella, missä vaan. Se on myös ajanhallintaa. Mä voin vaikuttaa siihen aikaan, mitä mä teen, miten mä käyttäydyn tilassa. Se piirtäminen on myös käyttäytymistä. Mä voin käyttäytyä paljon vapaammin ja tehdä mitä mua huvittaa tiloissa, missä muut vaan pölisee ja hölkkää ohi. Mun nimi on Anne Törmä. Mun nimi on Vehosalo Kari. Piirtäminen on mulle jotenkin, se on eräänlaista niin kuin lihakseen tatuoitua tietoa. Se tulee alitajuntaisesti, sitä ei tarvitse hirveästi miettiä, kun sä teet luonnoksia ja luonnoskirjaa, vaan sun lihakset ikään kuin johdattaa sitä kuvaa, mikä sulla on ainoastaan niin kuin hämäränä näkynä päässä. Et se on semmoinen harvinainen yhteistyö lihaksen ja intuitiivisen ajattelun kanssa. Ehkä me ollaan tätä teosta tekijässä, me ollaan erityisesti mietitty just nimenomaan sitä, että mikä on se merkkikieli, mikä on se piirtämisen elementti ja se viiva, tai minkälainen jälkikin se nyt sattuukin olemaan, meillä se sattuu olemaan viivaa, että mitä se ilmentää ja miten se pystytään niin kuin valjastamaan siihen sanomaan, mitä me halutaan sanoa nimenomaan tällä kyseisellä teoksella. Niin, ja kun ne on viivapiirustuksia, että ei ole varjoja eikä sävyjä, mitään touneja missään. Ja tässä tapauksessa me just valittiin nimenomaan tämmöinen
viivapiirustus, joka oikeastaan muistuttaa jonkinlaista arkkitehtonista piirustusta. Se on hyvin kylmä, rationaalinen. Se ikään kuin muistuttaa, että todellista kuvaa, olematta kuitenkaan yhtään realistinen se itse tilanne. Ja tällä tavalla me halutaan luoda tämmöinen hyvin niin kuin emotionaalisesti rikas piirustus, joka on hyvin traditionaalinen, mutta kuitenkin erässä mielessä niin hyvin taas sitten kontroversaali ja jopa ehkä tekniikkansa kautta se on kuitenkin hyvin niin kuin perinteinen. Mulle piirtäminen on yksi mediumi monien joukossa, millä pystyy havaita, käsitteellistää ja saattaa ymmärrettäväksi maailmaa. Mulle piirtäminen on taas lähinnä ideoita, ja joita selailee myöhemmin luonnoskirjasta, niin sieltä saattaa vuosien päästä löytyä varteenotettava aihe tai kuvamaailma. Joo, mun nimi on Stiina Saaristo ja mulla on tässä näyttelyssä 2 puuverein tehtyä suurikokoista piirustusta, joiden nimet on Ein kleines Monster 1 ja Ein kleines Monster 2. Ja piirtäminen yleensäkin, niin se on jonkinlaista tämmöistä, ehkä siihen liittyy tästä meditatiivista ja terapeuttistakin asiaa, mutta ehkä suurimmalta osalta se on kuitenkin ihan vaan kuvan tekemistä. Että jollain tavalla mulle kaikista tärkeintä on, riippumatta siitä välineestä, niin ehkä se kuvan rakentaminen ja se kuva-aiheen tutkiminen ja niiden tavallaan kolmiulotteisten muotojen rakentaminen. Että ihan niin kuin tämmöistä perinteistä asiaa mä jollain tavalla teen. Ja sitten tavallaan tietenkin yhtä tärkeänä on se aihe. Ja mullakin myös se, että ne on aika omakohtaisia, vaikka niissä onkin tämmöinen yleinen taso. Ja piirtäminen yleensäkin, niin se on sillä tavalla mun mielestä hirveän mielenkiintoista, että siinä ei saa hirveän paljon ilmaiseksi. Että varsinkin jos tekee kuvia lyijykynnillä tai puuvereillä tai jollain tämmöisillä niin sanottuja kovilla piirustusmateriaaleilla, niin tavallaan se sattuman lisä siinä työskentelyssä on aika pieni. Eli mä koen, että tavallaan jokainen asia ja jokainen kohta pitää todella hinkata ja tehdä jollain tavalla tietoisesti valmiiksi, jotenkin matemaattisesti ehkä sillä tavalla, että jokainen valööri ja jokainen asia vaikuttaa aina siihen viereeseen ja siihen koko pintaan. Ja se on mun mielestä hirveän kiehtovaa, vaikka ehkä hieman myös työlästä ja vaikeaa. Ja mä toivon, että tavallaan sillä tavalla, että mä jaksan tehdä sitä vuosia, en tiedä mitä tulevaisuus tuo, mutta jos jaksan tehdä sitä eteenpäin, niin mä toivon, että se jollain tavalla kuitenkin rikkoutuisi se systeemi ja me jollain tavalla löytäisin siitä jotain muuta tavallaan sen työlään tavan kautta. Et se on ehkä se mun juttu. Eli mulle piirtäminen on tapa tutkia itseäni, maailmaa ja mun paikkaa maailmassa.